Harvoin musiikkikappale saa yli 100 miljoonaa katsoja. Tässä nyt on kumminkin yksi semmoinen. Tämä on Little Big Lollipop. Pohjois-Korean Kiinan Sung ihastuu atomipommiin ja menee sänkyisin kanssa. Kyllä tämä on joo. Täytyy sanoa, että kyllä ihmisillä outo maku on, mutta vaikka Kimi oikein itse tykkää tämmöisestä videosta. No, tää on tyypillistä. Siis mä otin tämän esille sen takia, kun kerran tämmöistä, samalla Suomessa esimerkiksi just tämmöiden raunomokaset ja sun muut prurvaarusit ja muut lauermat on rakastunut atomipommiin, että pitäisi sitä vaimoakin tärkeämpänä rakastajana tätä ydinvoimaa. Et siinä mielessä tämä laulu niin menee kyllä ihan niin kuin reaalimaailman puolelle. Että Suomessa on tämä sama havainto. Supom-johto nimenomaan ei voi puhua enää mistä. Se on enemmän kuin uskonto heille tämä ydinvoima. Ja tämä on ihan siis sairauden huippua tämä, millä tavalla niin kuin tätä pakkomyyden tätä ydinkiimaa ihmisille. Mutta tämä laulu tietyllä tavalla, enpä vit näyttää tästä enempää pätkän, kun niistä tulee kumminkin tekijäoikeusongelmia ja muita kaikkia, mutta niin tämä video just nimenomaan kertoo juuri siitä maailmasta, mistä mäkin tulee. Siis se on ylittänyt niin kuin kaiken realistisen sietokyvyn tämä, että miten ihmiset suhtautuu ydinvoimaan. Että se ette olla niinku varmeja tekemään ihan mitä tahansa. Katsotaan sitä, miten järjestäytyneesti nettipoliisit alkoivat iskemään tähän mun kanavan. Eli täällä on heti ensimmäinen kommentti, lukee suoraan. Jussi helähtää ykkösosa. Siellä on ensimmäinen, että hyökkäys alkaa. Siis hyökkäys alkaa. Sitten se alkoi pommittaminen. Ja seuraavaksi tuli tämä nettipoliisi tämän räksyttämään, että Markolla on live ja 300 katsoja. Täällä yritetään luoda nyt sitä kuvaa, että alkaa katsoa tämmöistä Arton kanavaa, että tässä ei ole kuin 100 kun katsoja. Että ei kannata katsoa, se on tätä heti. Ja sitten taas, siellä on heti vaan rummutetaan vauhtia. Ja sitten ruvetaan hyökkäämään täällä tuo noin. Niin. Se on vähintäänkin niin kuin salarakas, mutta todellisesti se on niin kuin se menee yli uskontojenkin tämmöinen. Se on ihan myyttinen tämä. Että kuinka paljon ollaan ihastuttu tähän atomivoimaan. Tämä on sairas tämä yhteiskunta. Ei kerta kaikki. Ja tämmöinen filminpätkä, niin nämä just osoittaa sitä. Näytetään siitä vielä pian pätkä. Tässä on hyvä kuva. Tässä ei alkupuolelta. Näytetään miltä vähän tapaa tämä atomipommi. Eikä siellä on kenraali. On meina vähän kalunoita äijällä. No, siellä on Kimmi jo sunkin. No nyt hän näkee. Ai. No, tämä rummutus lähtee. Katsotaan, missä vaiheessa tämä, mistä nämä rupesivat todella suuttumaan nämä poliisit. Katsokaa sitä tämä seuraava päivä hetken. Mutta täällä on, kattelin tuossa yhden video, en viitti sen tarkemmin mainostaa, oli vähän kauhuissa siitä, kun nuorisokulma mellakoi tuona jo yksiössä jatkossa olemisessa vielä satoja ja nuorisosialoja ja pistävät kuulemma poliisit turpaan siellä aika hyvin kuulemma. Kun aika muista mellakointi on, että sinänsä on ihan mielenkiintoista, että vihreä viime nuorissa, että hyvä. Ja katsotaan nyt, se on kuitenkin niin työntekijäs paljon enemmän vaivaa. Sinänsä nuoriso alkoi heräämään ja alkoi lyömään poliiseita vasta. Tämä oli aivan niin kuin pelkkää pommia nettipoliiseille
tästä alkoi sitten systemaattinen. Siellä sitten pistettiin, en mä vit kuvata sitä sen enempää, siellä sitten pistettiin meikäläisen kanavaa jumiin, ja siinä vaiheessa, kun mä rupesin jo onnittelulaulua pistämään Ollille, niin siinä vaiheessa ruvettiin pistämään striimipoikkiin. Ja sitten kun mulla tuli siihen ilmoitus, alapalkki, ilmoitus, että nyt on lyöty, sensuroitu sun kanava jumiin, että ei toimi, että odotetaan yhteyttä. No mä jäin jonkun aikaa odottelemaan siihen. Katsojaluvun romahti ihan Olliin, koska kerran linjat lähtiin kaikki poikki. Sitten se alkoi palautumaan kaikki. Siinä tuli sitten yhtäkkiä pikkuhiljaa niin kuin kaikki takaisin. Mutta striimi ei enää jatkanut pyörimistä. Se oli jumissa koko aikaa. Se on rakkautta heti ensisilmäyksellä. Siis erottinen tarina. Tämä on niin hullu tämä yhteiskunta, kun tämä atomikiima on mennyt tosiaan tällä tasolla. Tässä nyt irvaillaan tietenkin tätä Pohjois-Korean johtaja, mutta tämä on ihan siis kautta maailman. Tämä on siis nimenomaan TV-olla tämä ilmiö. Fennovoima-hankkeessa kaikissa. Siis se jumalointi, epäjumalointi, mitä tähän ydinvoimahan liittyy, niin se on ihan magaberilla tasolla. Ja mennään eteenpäin. Vaikka ohjelma pyöri. Eli tämä on koko aika siis psykologista juttua. Eli nyt näytettiin, kun mä olin naama jäykkänä tuolla striimissä ja odottelin sitä, että tuo mun yhteydet palautetaan, niin kuin siitä vaan sen kun luvattu siinä tekstissä. Ei palautu. Mutta striimi pyöri koko ajan, mikä on sinänsä ihan outo juttu. Ja silloin, että se on, nämä on hirvittävän tarkka tämä Harry Bloomberg ja Lauerma, tämmöisiä psykologisia juttuja. Hehän on ihan professoritason kavereita näissä psykoanalyysijutuissa ja mentaalistista, miltava niin kuin ihmisiä manipuloida johtamaan. Juu, että ei kannata Larton kanavalla, että täällä on vaan jäykkää naama eikä mitään tapahdu. Menkää muille kanaville. Eli siinä mainostettiin, juu sanottiin, että Markonkin kanavalla on 300 kattoja, menkää siinä. Häipykkää pois ja Larton kanavalta. Koko ajan niin kuin natkutettiin ja pyöritettiin just tätä hyökkäysalkoa ja muuta kaikkea näitä poliisetti juttuja siellä. Nämä on hyvin tarkka laskelma. Ja tämä onkin se, Hannukin kun katteli tätä, niin sanoi, että ihan selvästi näki mittavasti, niin kun pyöritteli ja oli ihmeisyys, että kuin lainkaan viitti ne poliisit tehdä tämmöistä hommaa. Mutta nehän saa satoja miljoonia tämmöistä toiminnasta rahaa. Tietenkin kunnon rakkaustarina. TV-osupolaisen ydinkiiman rakkaustarina on kuullut dramaattinen käänne. Kim Il-sungkin menetti armeija, vei se ohjuksen ja se ammutti johonkin huissi hemmetti, mutta kattokas kuin tämä elokuva päättyy. Vielä on ydinteollisuudella toivoa. Ja siinä hän suree kovasti, kun hän on menettänyt se ydinpommi, kun se ammuttiin. Naapurimahi. Mitä tapahtuu? Sieltä oli uusi vetre ja ydinpommi. Tässä on ydinvoimakiimasta kyllä niin aito laulukappa, että mä lähdin heti menemään ympäri maailmatonna, että katsokaa nyt tämmöistä. Tämä on Raunon mokkaan märkä päiväuni kyllä tämä Tanhua kalta sitten, Supon johdon kalta sitten, märkä päiväuni, ydinvoiman rakkautta, eri milles. Tämä on täysin avoimesti rikollista. Ja nyt kun se yhdistetään tähän, että Marco De Vitti esimerkiksi, mikä oli tuolla SKE-porukoissa ja tuolla pyöri, mä etsin sen tarkemmin, siellä porukoissa pyöri, niin Markon kimppuun hyökkäsivä poliisi koko aika ja Marko ruhjottiin pois polvia, rikotti ja kaikennäköistä tämmöistä invalidisoitti, hoitti lähes koko kaveri. Ja ajettiin pois, ja nyt ei kukaan puhu muista enää koko Marco De Vitti. Ja sitten tulee tämmöisiä tynkkyisiä tuohon selittämään, että poliisit on mukavia, juu, meidän täytyy olla hyvin huolissaan tästä. Siis koko ajan tämmöistä manipulointia ja aivopesua, millä yritetään ihmisiä kääntää poliisimyönteisiksi. Ja nyt kun Arto Lauri ruppaa olemaan viimeinen poliisikriittinen kanava, niin munkin puheenjohtaja aivan apina raivolla. Ja mä otin tässä esille juuri tässä omassa videossani alkustriimissä esille tätä systeemiä, että juu, että veri virtoi Helsingissä ja aivomössö menee siellä, että kyllä kulkee pitkin Helsingin katuja, että kyllä on nyt persuilla
kauhistelmista. Hemmetti, tuollaisia Jari Aarnion kaltaisia loisia tuolla pidetään vuosikymmenestä toiseen tuhoamassa yhteiskuntaa. Korruptoi. Suomi on maailman korruptoituneet poliisikunnat. Siis täällä ei enää puhuta korruptiosta, vaan se on maan tapa, millä tavalla poliisit toimii. Siis kuvitelkaa 26 vuotta tämmöiset rostot. Eikä tämä Jari Aarnio, joka on pikkainen piikki siinä. Tuossa juuri puheltiin eilen, miten esimerkiksi oliko se Turun alueellakin, oliko se 5 poliisipäällikköä narahti siitä, että ne oli vaan hommannut illuminaateille alaikäisiä lapsia ja ties mitä sekopäistä toimintaa siellä on toimittu vuodesta toiseen. Mäkin näin Raumalla tätä kammottavaa systeemiä, mitä siellä niin kuin poliisikoneistot pyörittelivät. Lastenkorit, vanhusten vanhainkorit on mukana toimittaa. Just tämäkin esimerkiksi, just näitä mitä munkin tässä viime kesänä tapahtui, näitä ruumiita ja muita pääkalloja muu. Metästä, niin nämä liittyy just tähän saman kuvioon kaikki. Eli poliisipäälliköt pyörittää näitä huumebisneksiä, ne pyörittää tätä ihmisvälitystä illuminaatiin, käyttötarpeisiin, näitä satanistisia riittejä pistetään nimenomaan poliisipäälliköt erityisessä suojeluksessa. Ja ajattelkaa 100 miljoonaa katteja. Kimi tykäs kovassa. Jaha. Ei hänen ydinkiivasta saa totuuksia kertoa. Päitepoikki jo. On tää aika. Mut tää on ehdottomasti siis tämmöistä maailmasta minä tulee ja näin maailmassa ydinvoimaa suhtaudutaan. Tää on ihan ehdottomasti totta. Ei tässä ole niin kuin vitsin paikka siinä mielessä. Näin karusti se menee. Tämä on ihan hysteerinen tämä ydinkiima maailmalla. Mennään eteenpäin. Ja nyt sitten hommat on tämmöisiä Tynkkysen kaltaisia kavereita surkuttelemaan. Juu, että kyllä poliisi, lisää poliisille virkaa ja lisää rahaa ja lisää rahaa, kun poliisi tekee niin hyvää työtä. Että kun se nuoriso kehtakaa lainkaan ruvet poliisiin vastustamaan, kun poliisista tehdään jumalaisia asioita. Voi hemmetin 16. Kyllä on oksettava systeemi. Sitten kun Arto yrittää tuoda vähän kritiikkiä tähän hommaan, niin kaikki mun nettilähetykset tuhotaan ja pistetään alas. Kyllä tämä on aivan kammottava tämä systeemi. Se on siis aivan seinähullua tämä systeemi. Ja koko ajan systeemien takana on poliisi. Vaikka mitä hemmetin asiaa, niin aina siellä on poliisit tekemässä pahuutta. Ydinvoimakauppaa, illuminaatti ja sekoilua. Aina siellä on poliisin tuki ja turva takana. No, käyttäkää nyt hyvä ihmisen omia aivoja, ne omia järkiä ja tajukkaa, että kuin hävytöntä manipuloitetta sä tehdään. Mennään eteenpäin. Kyllä ne vielä joku päivä, ne poliisikin saa tutaa se tekojensa seurauksen, mutta näyttää siltä, että kyllä tässä elämässä, missä nyt eletään, niin kyllä tässä pahuus, sinisatanismi kukkii täydessä ja kukassa, eikä kukaan estele. Ja kaikki saadaan siihen korruptioon mukaan. Semmoinen niin kuin hämmästyttäkin, että kaikki hankkeet. Kyllä on saatu hiljenemään. Jos joku vaan hiukankin yrittää niin kuin kritisoida poliisin, niin kuin Marko Devittikin teki tätä hommaa, niin kiitettävää hommaa, niin kyllä on hävinnyt kaveri. Ei näy eikä kuulu missään. Hänen syrjäytettiin omasta puolueestakin ihan systemaattisesti. Ihan vaan sen takia, että Marco De Vitto oli poliisivastainen. Arto Lauri on poliisivastainen, niin koko aika vaan. Koko aika vaan. Tämä on kammottava tämä heidän toimintansa. Mutta mennään eteenpäin.